Hei. Hei sun. Hei, heipä ti hei. Heipä ti hei. Joo. Joo. Tästä vlogiin sillä se on vissiin yksinkertaisempaa niinku sanot. Joo. Tääkin piti ottaa toisen kertaan. Koska äsken oli niin hirviä äänenlaatu, ettei sitä kuulunut mitään. Joo, mut nyt pitäis olla parempi ja tuottaa. Niin. Joo. Me ollaan nyt eka kertaa täällä vuodelle 2012 300 tässä huoneessa. Tai ylipäänsä 300. Tää on aika siistiä. Hieno momentti. On hieno momentti. Terve. Ojat. Terve. Terve. Terve, terve. Niin. Vaikka on musta helvi. Mutta joo. Me ei ole kuvattu eikä keksitty vielä mitään. Ja Samilla on porukat kotona. Ja tuolla pihalla on 30 pakkasta, joten... Kuvaaminen taittaa siirtyä huomisen puolelle. Huomisen puolelle ehkä. Kamera ei kestä semmoista pakkasta, ainakaan mä haluan viedä tuota järkkäriä tonne. Niin. No se voisi kestää, mutta en halua mitään riskiä. Ja tuota... Tänään varmaan äänitetään kipaletta, chipaletta, biisiä siis. No siis, jos nyt saatais tehtyä edes jotakin. Mä en ole vielä keksitty aihetta, eikä biittiä, eikä biisiä, eikä... Mutta... Eiköhän se tästä. Niin. Eiköhän se siitä sitten sillä lailla, mutta... Mitäs muuta? Huomenna... Mä haluan kuvata myös jonkun sketsin. Sitten me huomenna pitää kuvata myös vanhojen tanssia varten semmonen video sketsi ja... Se ei tuu meidän kanavalle, mutta se on se siis... Voi se tullutkin, jos se on hyvä. Niin, tulee kanavalle. Mutta kun siinä puhutaan niistä French faceista, niin miten se voi liittyä sillä tavalla. No, joo. Niin, sitten semmonen asia puheeksi, että meidän kanava on niinku kaikki tietää, niinku me tietää, niinku se on mainitukin vähän passiivinen ollut. Eli tullut ehkä vähän vähemmän matskua, mutta... Niin. Aika on tiukilla, aika on tiukilla. Näin on tiukilla. Kyllä me haluttais tehdä paljon. Totta helvetissä. Mä oon oottanut vähän vitusti, että mä pääsen kuvaamaan uutta settiä, mutta kun ei vaan. Tässä on koko ajan tulee lisää asian täyttää tehdä. Jep. Ja mä saan mitta aikaa. Jos olisi aikaa, niin mä tekisin näitä koko ajan, koska se on parasta meidänkin. Todellakin. Jep. Niin. Että se ei joudu mistään laiskuudesta eikä mistään muusta me tehdä, vaan siitä, että meillä ei vaan ole aikaa. Niin. Ja siis... Tää ei tuu hellittämään tämä kiire, ei pitkään aikaa. Ei, mutta yritetään kuitenkin tehdä paljon matskuja. Me ollaan kyllä hyvissä ajoissa sitä varoitettu, että tulee olla hiljaisempaa meidän kanavalle, joten... Mm. Niin. Mutta me kuitenkin pyritään tekemään niin paljon aina kuin vaan pystyttää. Ja nyt pyritään tekemään niin paljon kuin pystyttää. Tosi vielä ei ole aloitettu, koska... Ei ole vaan aloitettu, koska vasta tultiin, mutta... Jos me saatais tehtyä nyt joku sketsi meidän kanavalle ja biisi... Mm. Siitä ei tiedä, että milloin ne tulee ulos. Niin, se olisi mahtavaa, jos saat. Jep. Sitä ei tosiaan tiedä, milloin ne tubeen tulee, jos me saadaan tänään jotakin tehdä. Ne ei me tänään kuvata, mutta... Huomenna tehdään, niin kyllä milloin saa sit editoida? Sunnuntaina mä voin editoida sitä, koska huomenna mä lähden pois. Ei vaan, joo, huomenna mä menen pois kotoa. Joo. Eli sunnuntaina editointia ja ehkä maanantaina joku video tube. Mutta vielä ei voi luvata mitään, koska ei ollut. No niin, on vielä tehty mitään. Niin. Varmasti oli vielä jotakin sanottavaa. Niin oli. Keikka, se ei ollutkaan 3.16, vaan se oli 16.3. Joo. Anteeksi. Haluan menen liikuntahallille, silloin kaikki ihmiset. Kyllä. Jos vielä on tilla. Työpaikkoja siellä ei kyllä enää ole. Työpaikkoja ei valitettavasti ole. Toivottavasti on joku mahdollisuus nukkua jossakin. Olisiko liikuntahallilla voinut, kun siellä haudu niitä airsoft-juttuja, missä on voinut nukkua? No siellä on porot nukkunut sit lattialla. Niin, lattialla. Paitsi ne ei nukuu siellä ollut. Niin, mutta kuitenkin yön avaat siellä. Niin. En tiedä, en harrasta airsoftia. Hei, ota kun kännykkä pois sit. Minäpäs otan. Minäpä aukaisin. Siippailee. Entä sitten? Entä sitten?
Mitäs? Kuuluuko sä sitä piippailua vai? Mä en kuule mitään. En mä kuule ainakaan mitään. Joo, okei. Okay. Noniin. Keikalle kaikki, sinne mahtuu 800 ihmistä, täytetään koko halli. Siellä on myös Loveks. Ja no sitten Loveks. Ehkä. Niin. Joo. Niin. Siellä on sumopainia, mikä tulee olemaan mahtavaa. Jep. Ei mitään ihan oikea sumopainia, sinne ei tilata mitään lihavia miehiä, vaan sinne. Siellä on semmoset sumo-asusteet. Ja ainakin on kanssa, että on lätkettöisiä nilluja lättyä, kun vaan ikinä lähtee. Niin kuin viime Vokissa nimenomaan, Vokissa sanonut. Niin. Ja mitä? Mä en kyllä ole se. Mä olen ikinä tehnyt. Hyvä. Toinen. Tu. Game over. Mistä tää on? Haluatko se retro edelmä siitä? Tuossa tuolla olisi halukin. Niin. Ja tuota. Joo, se kuikkii alamurkasta. Mikä ihana silja läviis. Mitä muuta? Nyt se tuhan päivästä jaarittelua. Voi olla, mutta eipä se haittaa, että on mukavaa. Kohta aletaan ideoimaan, mitä me hommattaa. Heti tämä vlogin jälkeen. Juu. Sanoja. No aihe. Kaikki vaan istuu hiljaa. Mä ensi kertaa koen tämän pelin huumut. Okei, nyt vähän viisi. Mutta joo, oliko se siinä? Varmaan. Tiedätte siis mitä nyt tapahtui ja mulla on vähän selitetty paskaa tässä. Kyllikki. Oliko se siinä? En mä tiiä. Onko meillä jotain? Onko tässä nyt jotakin? Eipä mulla ole muuta kuin että te olette katsoneet parhaita. Kun te katsotte meidän paskoja videoita. Paskoja videoita. Tämä menee säälyttäväksi. Mut se oli vaan huumori. Siis oli huumori, että te oikeesti kannattaa parhaita. Niin, mä menen ihan teitä, itseämme ja koko maailma. Näin se mä rakastan. Karkit on hyviä. On tää näkynyt kun. Nää on lumipanttereita. Ja nää on ihan mukin nimeviä. Läski. No ei vaan joo. Se oli jooki. Mitä joo? Mikä jooki? Niin joo. Se vihaamisjuttu. Joo. Niin kuin kaikki muukin, niin kuin mekin, mikä me halutaan suunnata. Me ollaan iso vitsi ihmisinä. Hän on se. Joo. Karkkia mullekin. On. Oliko se nyt? Vois olla nyt tässä tämä vlogi. Että hyvästi vaan kaikki. Hyvästi. Hyvä.